Ensimmäinen ottelu Leningradissa päättyi 6-2-1 tappioon. Yleisradio TV2 Helsinki. Tervetuloa kaikkien aikojen ensimmäiseen Olympiastadionillamme maaliskuussa pelattavaan jalkapallootteluun, joka on herättänyt myös ansaitsemansa huomion. Pääkentällämme on väkeä ja tunnelmaa, kun 2 viikkoa sitten Bukarestin Liejussa hienosti 0-0 tasapeliin venynyt lahtelainen 6-9 kohtaa Euroopan mestarijoukkueiden cupin 3. kierroksen toisessa osaottelussa Armeijan seurajoukkueen Steaua Romanian pääkaupungista. Viikkojen sähkölämmityksen ansiosta on peliareenan nurmi loistokunnossa, minkä monet laskevat eduksi teknillisille ja taitaville romanialaisille, mutta 6-9-valmentaja Keijo Voutilainen on silti päättänyt yrittää myös rohkeata hyökkäyspeliä periksi antamattoman puolustuksen lisäksi. Valitettavasti vain loukkaantunut Keijo Kousa ei pääse tähänkään otteluun ja keskuspuolustaja Hannu Jäntti on pelikiellossa. Näin on Kyykän avauskokoonpano tänään seuraava. Maalissa tuttuun tapaan näistä Euroopan Cup-otteluista 1 Ismo Korhonen. Sitten oikea laitapuolustaja, tällä paikalla mies ensimmäistä kertaa, 8 Jari Rinne. Liberoa pelaa 6 Esa Pekonen ja hänen edessään keskuspuolustajana 4 Jyrki Hännikäinen. Vasen laitapuolustaja 9 Ilkka Remes. Ja keskikentän pelaajat 11 Michael Kärölä, 7 Juha Annunen, 10 Petri Tiainen, 3 Jari Hut ja 2 kärkeä 5 Seppo Nordman, 2 Jarmo Kaivonurmi. Steaun nimekäs joukkue on saanut vahvistuksen edelliseen otteluun verrattuna. Kärjessä on nyt 2 Romanian A-maajoukkueessa esiintynyttä pelaajaa, Viktor Pitsurka ja viimeksi poissa ollut nopea Marius Lakatus numero 7. Ja tuossa keskikentällä sitten 8 Masaru, 10 Balint, 5 Stoika, joukkueen kapteeni, 11 pelin aivo Bölöni ja sitten puolustuksessa liberona alhaalla 6 Pelodeditsi ja sitten hänen edessään 3 Barkulescu, 4 keskuspuolustaja Pumpescu ja 2 Jovan, maalissa Dukadam, niin kuin myös 2 viikkoa sitten Bukarestissa. Ottelutuomaristo on Tsekkoslovakiasta Wojtek Kristov ja sitten rajamiehet Antonin Resnicek ja Jaromir Fausek. Bukarestin ottelusta 6 on joutunut Hannu Jäntin poissaolon takia muuttamaan systeemiä. Bukarestissahan Esa Pekonen liimasi vaarallisen Pitsurkan, mutta tässä pelissä joutuu Jyrki Hännikäinen ottamaan isokokoisen sentterin ja Ilkka Remes naulaa Marius Lakatuksen. Muuten 6-9 peli on 4 keskikenttää ja 2 kärkeä, kuten Antero äsken totesi. Esa Pekonen pelaa liberona ja pyrkii varmistamaan, että Pitsurkka ja Lakatus pysyvät varmasti kurissa. Steuan pelissä tulee todennäköisesti olemaan myös muutoksia. He tulevat aloittamaan 4 puolustuslinjalla, mutta kun ollaan vähän aikaa pelattu, niin todennäköisesti he tulevat liimaamaan 6-9 kärkeä kiinni ja nostamaan pelaajan Jovanin numero 2 keskikentällä. 34 minuuttia pelattu Olympiastadionin huutomyrskyssä, numerot edelleen 0-0, vaarallinen vapaapotkutilanne romanialaisilla. Siitä tulee laukaus, mutta nousee reilusti liikaa yli. Ottelua on käyty sillä tavalla, että tässä 6-9 ei ole missään tapauksessa ollut altavastaajana. Päinvastoin 6-9 on ollut oikeastaan maalintekopaikkoja, nimenomaan paremmin rakennettuja maalintekopaikkoja enemmän kuin romanialaisilla. Kulmuritilasto tällä hetkellä sellainen, että 6-9 on ollut 3 kulmuria, romanialaisilla 1 enemmän, mutta se ei kerro sitä tilannetta, mikä tuolla kentällä, nimenomaan kenttäpelissä on hallinnut. Romanialaiset ovat joutuneet hermostuneena sahaamaan palloa poikki kentän, eivät ole päässeet ottamaan keskikenttää haltuunsa, eivätkä painostamaan lainkaan sillä tavalla kuin 2 viikkoa sitten 0-0 Bukarestissa päättyneessä ensimmäisessä osaottelussa. Keijo Voutilaisen tähän kamppailuun laatima taktiikka on toistaiseksi pitänyt erinomaisesti, niin kuin on pitänyt liberona luutijana tuolla alhaalla Esa Pekonen, joka juuri äskenkin katkaisi tilanteen. 6-9 on pelannut todella kansainvälistä peliä, ei ollut minkäännäköistä kiirettä peleissä, palloa ollaan siirretty
sekä pitkillä että lyhyillä syötöillä, kun taas teualaisten yllättävän hermostunut epävarma peli, joka on täysin erilaista kuin viime 2 viikkoa sitten Bukarestissa. Sanoisin, että Kuususin koko joukkueen aggressiivinen prässääminen jo keskikentältä on tuottanut erittäin hyvin tulosta. Ja viimeisenä pallot luutiin, niin kuin tuossakin tilanteessa, sitten Esa Pekonen. Tällä kerralla toki tulee romanialaisille rajaheitto ja mahdollisuus käynnistää omaa hyökkäystä tuolta oikealta uuden kärkipelaajan Lakatuksen kautta. Romanialaiset ovat paljon yrittäneet, mutta Ilkka Remes siellä vasempana puolustajana on hoitanut tonttinsa hienosti. Niin kuin toistaiseksi jokainen Kuususin pelaaja kentällä. Hieman liian pitkä syöttö, ei saatu palloa niin kuin tarkoitus oli Petri Tiaiselle. Tätä haettiin jälleen. Petri Tiainen on ollut näkyvästi Kuususin keskikentällä esillä. Nyt hän taistelee pallon itselleen. Pystyykö pitämään sen? 3 romanialaista vastassa. Ja näin sitten punapaitaiset bukarestilaiset pallon ottavat. Mutta jälleen pelaa aggressiivisesti ja ärhäkästi Kuususi. Ja Esa Pekonen heittäytyy hienosti. Jyrki Hännikäinen hänen edessään on pitänyt vaarallisen kärkipelaajan Pit Surkan toistaiseksi täysin pihdeissä. Ja sitten rakennetaan tilannetta romanialaisten päähän ylösnousussa Tiainen. Syöttö ei tule aivan hänelle saakka. Koviakin otteita on kamppailussa jonkin verran nähty. Tsekoslovakialaistuomari Wojtek Kristov on kuitenkin pitänyt pelinohjat erinomaisesti käsissään. Hännikäinen hienosti esiin. Hut, Tiainen, 2 19-vuotiaista nuorukaista pallottelivat keskenään. Aivan loppuun saakka ei kuitenkaan kuvio mennyt. Ja siinä tuollainen hieman summittainen anto romanialaisilta. Ja kun vastassa on sitten Esa Pekonen, 38 A-maaottelun kokemuksella muun muassa, ei tuossa Lakatuksella ollut etenemistoiveita. Rinne käynnistää vasemman kautta, Carolin kautta. Nyt Kuususin hyökkäystä ja näin ylitetään keskikenttä. Kuususin nimenomaan yrittää saada tuolta Carolin kautta peliä kulkemaan. Carol pystyy viemään laitaa pitkin ja sen jälkeen molemmat kärjet, niin Kaivonurmi kuin Nurman, yrittävät kaventaa Carolin puolelle, jotta täällä toisella puolella jäisi Jari Hudille tilaa nousta. Rinne, numero 8, antaa Hudille. Ja Hud tuonne rangaistusalueen keskelle, vastassa oli Bölöni keskikentän aivot, joka tässä on joutunut tässä kamppailussa toistaiseksi olemaan aika näkymättömissä ja lähes puolustustehtävissä. Heittämässä oli Masaru, jättää kuitenkin pallon sitten Hivi Barkuleskulle, vasemmalle laitapuolustajalle. Ja hyvin tulee taas valkopaitainen Kuususin pelaaja, tällä kerralla Ilkka Remes, joka on vaihtanut puolta, seuraa siellä Lakatusta, tuota toista romanialaiskärkipelaajaa. Hän tuli tilanteessa hyvin esiin ja katkaisi pelin. Nythän Kuususi lähtee siitä, että Jyrki Hännikäinen ottaa vaarallisen keskushyökkään Pit Surkan. Tosin tässä pelissä hänestä ei ole kyllä ollut kovin paljon Jyrkille töitä. Ja Ilkka Remes seuraa Lakatusta ja Ilkka seuraa aivan puolelta toiselle. Ilkka Remeksen numero 9, Lakatus on 7 ja tuo toinen taistelupari Hännikäinen 4 ja Pit Surka 9. Lakatuksella pallo ja nyt hän pystyy sitten syötöllä ohittamaan Remeksen, mutta siellä on sitten paikkaamassa Hännikäinen, joka saa pallon yli rajan. Ja aivan kulman lipulta sitten Masarun heitto. Stoika oikealla puolella kentällä tilaa, mutta siellä on myöskin Mickey Carroll, tuo englantilaisvahvistus Kuususin joukkueessa, joka oikealta ammatiltaan on puutarhuri ja joka ei ammattilaisjalkapalloilijaksi aiokkaan. Rajaheitto sitten kentän vastakkaiselta sivustalta kohta. On pelattu 40 minuuttia täyteen. Esa Pekonen pukkasi ja sitten tulee mahdoton romanialaislaukaus. Pölöni pääsi laukaisemaan oikealla jalalla. Hän on täys vasuri, että siinä mielessä siitä ei tullut mitään. Tuntuu siltä, että Romania on siirtänyt, tai Bukaresti on siirtänyt Lakatuksen tänne puolen aina pelin kuluessa, jotta Jovan pääsisi nousemaan tuolta oikealta puoleen. Ja se teettää Karolille kovasti töitä. Ja Kuususi ei pääse
pääse sitten Karolin kautta pelaamaan. Ja siinä tuo Bölönin laukaus vielä kerran. Reilustihan se meni maalin ohi. Jovanhan on tuo puolustaja numero 2 Bukarestin joukkueessa, joka varsin mielellään, niin kuin Martti kertoi, myös lähtee tuonne hyökkäyksen kärkeenkin saakka. Ja usein hän kokoonpanon ryhmityksessä alun perin on keskikentällä. Ja siinä Masaru sitten aika hätäisesti tuuppaa pallon yli sivurajan. Kyllä ovat konseptit olleet sekaisin ja ovat vieläkin Bukarestilla ensimmäisen jakson pelissä Rinteen rajaheitto. Jari Rinnehän on 21-vuotias. Nuorten maaotteluissa kansainvälistä kokemusta saanut pelaaja ja antaa Hudille, joka myös on esiintynyt poikamaaotteluissa. Kuususin aggressiivinen peli saa aikaan sen, että bukarestilaiset eivät uskalla pelata tätä tuttua peliä. Siis joka kerta siinä on 2 kuususiläistä ahdistamassa. Siellä on nyt Carroll. Ja kärjessä Kaivonurmi, mutta siellä Pelodeditsi estää hänen etenemisensä ja sitten maalivahti Dukadam ottaa pallon itselleen ja antaa sen Masarulle. Rinne katkaisi Hud. Tiainen, jolla riittää tekniikkaa aivan samalla tavalla kuin romanialaisillakin. Kaivonurmi rangaistusalueen rajalla ja sitten Tiainen tulee ampumaan aivan oikein ennakkoluulottomasti laukaus, vaikkakin tällä kerralla yli romanialaismaalin. Ja uskaltaisin sanoa, että tällä stadionilla on enemmän väkeä kuin koskaan ainakaan seurajoukkueiden jalkapalloottelussa Suomessa. Ilves-Juventus-kamppailussa 1984 syksyllä Tampereella oli yli 24 000 maksanutta, mutta kyllä täällä lähennellään kaikkien aikojen jalkapallopelien ennätystä maassamme. Ja sehän on Englanti-maaottelusta viime kesältä 30 311 maksanutta katsojaa. Viimeiset minuutit ensimmäisestä pelijaksosta jäljellä. 0-0 tilanne edelleen voimassa. Mikäli numerot ottelun päätyttyä olisivat vielä 0-0, seuraisi tässä kamppailussa jatkoaika. Ja jos sekään ei toisi ratkaisua, mentäisiin sitten rangaistuspotkukilpailuun tasapelillä. Silloin kun on tehty maaleja, menee jatkoon välieriin Euroopan cupissa Steaua Bukaresti, joka olisi tuollaisella 1-1 tai 2-2 tuloksella tehnyt myöskin vierasmaaleja, joita Kuususi ei 2 viikkoa sitten tehnyt. Kyllä todella ihmetyttää tämä steualaisten peli. He ovat kokeneita, hirveän paljon kansainvälisiä pelejä pelanneita kavereita. Ja eivät kuitenkaan, itseluottamus ei riitä. Muun muassa pääministeri Kalevi Sorsa on seuraamassa Romanian suurlähettilään ja hänen puolisonsa kanssa tätä kamppailua. Mutta on sitten paljon muitakin suomalaisia jalkapallon ystäviä. Kävi tässä kamppailussa miten tahansa suomalaiselle jalkapalloilulle. Tämän ottelun järjestäminen maaliskuussa Olympiastadionilla on jo hieno riemuvoitto. Stoika ja häntä vastassa Annunen. Stoika antaa liian pitkän, Ismo Korhonen vastaan ja siihen pysähtyy jälleen kerran romanialaisten eteneminen kuin seinään. Aggressiivinen häirintäpeli aiheuttaa sen, että stoijalaiset eivät pääse käyttämään hyvää tekniikkaa. Tiainen, Carroll, mutta yhteispeli ei tällä kerralla mennyt aivan niin kuin oli suunniteltu, romanialaiset väliin, mutta eivät mene heidänkään syöttöönsä paikalleen. Annunen, joka taklataan, mutta hänet otetaan myöskin pallo. Ja näin sitten Kuususin puolustuslinjaa vastassa romanialaishyökkääjiä 3. Ja taustavoima tulee Masaru, mutta ei pääse ampumaan. Stoika kyssyttää päin Kuususin kenttäpelaajaa ja maalivahti Korhoselle ei tule töitä. Ja ensimmäinen jakso saattaa päättyä millä hetkellä hyvänsä. Se päättyy numeroihin 0-0 ja tästä on hyvä sitten lähteä jatkamaan toisella pelijaksolla. Emery Cienei, Bukarestin joukkueen päävalmentaja ja sitten siinä toinen valmentaja Jordanescu.
miettivät, täytyisikö tehdä vaihto. Joka tapauksessa Bukarest Romania samoin kuin 69 lähtevät toiselle jaksolle. Molemmat aivan samoilla kokoonpanoilla kuin ensimmäiselläkin jaksolla. 69 maalissa siis 1. Ismo Korhonen, puolustuslinja 8, Jari Rinne 6, Esa Pekonen 4, Jyrki Hännikäinen 9, Ilkka Remes, keskikenttä 3, Jari Hut, 10, Petri Tiainen, 7, Juha Annunen, 11, Michael Carroll, kärjet 5, Seppo Nurtman, 2, Jarmo Kaivonurmi. Ja sitten Steaua Bukaresti 1, Helmut Dukadam, puolustuslinja 2, Stefan Jovan, 6, Pelodedici, 4, Bumbescu, 3, Barbulescu, keskikentällä 11, Pölöni, 5, Stoika, 10, Balint, 8, Masaru ja kärjet 7, Lakatus, 9, Pitsurka. Kentän pinnassa Lakatus ja tuossa tilanteessa tulee sitten vapaa potku 6-9. Lakatus ei siis pelannut Bukarestin ottelussa pelikiellon takia ja samasta syystä on lahtelaisilta pois Hannu Jäntti. Ja siinä näkyy sopivasti lahtelaisten vaihtopenkki, jossa istuvat valmentaja Keijo Voutilainen, joukkuejohtaja Pertti Körkkö, huoltaja Jouko Andelin, lääkäri Antti Tuomikoski. Sitten vaihtomaali mahtii Juha-Pekka Mäkipää, pelaajat Jyri Puhakainen, Jari Vuorio ja Sami Vehkakoski. Ensimmäisen pelijakson jälkeen kyllä 69 mielestäni on pelannut todella kansainvälistä jalkapalloilua. Ei ole yhtään hermoilu, vaan päinvastoin. Steaua Bukarestin pelaajilla on ollut itseluottamus todella jossain hukassa. Ja 69 erittäin aggressiivisella puolustuspelillä on saanut Steaua Bukarestin lyhyt syöttöpelin, pystysyöttöpelin täysin pois tolaltaan. Stoika menettää keskialueella ja Tiainen näkee hyvin vasemmassa laidassa. Jarmo Kaivonurmen, Stefan Jovan on kuitenkin taitava puolustaja, ottaa pallon pois. Ja sitten Stoika löytää Balintin, jolla oli Bukarestin ottelussa hyviä maalintekotilanteita. Tänään niitä ei ole tullut, ei tullut nytkään. Pallon otti Carroll, mutta bukarestilaisten painostus juuri tällä hetkellä jatkuu. Lakatus maanpintaan, siellä on myöskin Hännikäinen ja näin tulee sitten vapaa potku bukarestilaisille. Ensimmäinen tällä ottelun toisella pelijaksolla ja yleisö elää todella innostuneesti mukana aivan parhaalla mahdollisella tavalla. Järjestäjät eivät ole yleisön innostukseen osanneet sittenkään varautua. Tauolla nimittäin levisi tieto, että liput ovat loppuneet kesken ja sen takia on ihmisiä stadionin ulkopuolella. Mutta toivottavasti kaikki nämä katsojat tulevat sitten seuraavaan otteluun. Lakatus ei saa palloa, Carroll. Ja omalle maalivahdille joudutaan rauhoittamaan lähes puolikentästä. Pallon taakse antoi Jovan, nyt se on Bumbesculla topparilla romanialaisjoukkueessa. Sitten Jovan, maajoukkuepuolustaja, pelannut 15 maaottelua, oli mukana muun muassa viime kesänä Suomea vastaan. 69 pystyy todella estämään Steuan pelin ja tämmöiset harhasyötöt eivät olleet ollenkaan olennaisia Bukarestin pelissä. Siellä Bukarestissa Steaua todella pystyi pelaamaan. Nyt 69 käy erittäin aggressiivisesti ja ylhäältä jo kimppuun ja teknisten steualaisten peli ei pääse kulkemaan. Jovan. Ja vastassa Carrollista pallo yli, romanialaisten heitto. Ja tässähän on kyseessä siis puolivälieräottelu. Ympäri Eurooppaa pelataan Euroopan cupia tänään ja nimenomaan tässä mestarijoukkueiden kapeissa. Torinossa pelaavat Juventus Barcelona, Belgiassa Anderlecht Bayern München ja Ruotsissa Ullevi-stadionilla IFK Göteborg Aberdeen Skotlannista. Ja mikäli 69 nyt sitten selviytyisi tästä kamppailusta aina komeasti välieriin saakka, olisi sen vastustaja jokin näistä joukkueista. Jovanin heitto taaksepäin. Keinoa ei nyt keksitty, millä olisi tuosta lähdetty ylös. Näin Pelodedici antoi omalle maalivahdille. Sitten puolustaja Barbulescu ja siellä ylhäällä suomalaiskärjet Kaivonurmi ja Nurtman häiritsevät. Steualaiset eivät ole pärjänneet näissä ilmapalloissakaan ja ottaa huomioon kuitenkin pituuspelivoiman
mutta tilanne on se, että myös ilmapeli vaatii tiettyä asennetta. Ja kun sä menet oikea-aikaisesti tilanteeseen ja päättäväisesti, niin sä monesti voitat niin se pääpelitilanteen. Ja tätä päättäväisyyttähän nimenomaan 69 on ollut ja sillä on ollut itseluottamusta. Sellaista itseluottamusta, jota viime vuosina on suomalaiseen jalkapalloiluun tullut. Ja 69 on yksi niistä joukkueista, joka nyt erittäin näkyvästi on tätä itseluottamuksen lippua ennakkoluulottomasti heiluttanut. Ja 69 sinivalkoiset liput liehuvat katsomossa joka puolella, kun Jovan antaa rajaheiton. Lakatus yrittää syöttää itselleen kantapäällä, joutuu siinä Remeksen kaatamaksi. Remes on kuin postimerkki lakatuksessa kiinni. Ile joutuu nyt sitten tällä kerralla aiheuttamaan kuitenkin vapaapotkun ja näin se annetaan 3 metrin päästä sivurajasta. Nyt täytyy ottaa lyhyt tuossa tarkasti, ettei vaan tule. Kierteinen pallo menee suomalaispuolustajan päähän. Tilanne kuitenkin jatkuu sillä tavalla, että pallo vielä romanialaisilla. Sitten se tulee Kärölille, joka rauhoittaa hienosti Ismo Korhoselle. Toi Lakatuksen äskeinen vapaapotku, niin se oli minusta erittäin huonosti keskitytty tilanteeseen. Kyllä erikoistilanteet, ne vaatii todella asennoitumista siihen. Kyllä potkutekniikka silloin, jos niitä todella on, niin tuo tulosta. Ja potkutekniikkaa miehellä varmasti on. Siinä oli vähän sellainen, näkyi tuossa esityksessä, että hän vain potkaisi palloa sen enempi ajattelemaan. Se on epävarmuutta. Itseluottamuksen puutetta. 69 on aggressiivisella pelillään saanut steualaiset pois päiväjärjestyksestä. Itseluottamuksen puutetta Lakatuksella ei ollut, kun hän teki muun muassa maalin Budapestin Honvedille kotiottelussa, jonka Bukarest voitti 4-1 tämän kapin toisella kierroksella. Käröl taistelee esimerkillisesti sitten pallon Valintilla. Häntä vastassa Tiainen, sitten yritti pallon riistoa Annunen. Bölöni antaa Stoikalle. Stoika löytää Pitsurkan ja nyt tuli sitten väläys tuolta Pitsurkalta, kärkipelaajalta, joka on tehnyt tässä kapissa 2 maalia, 1 maalin Alan Simonsenin tanskalaisjoukkuetta Veineä vastaan ja 1 Honvedia vastaan, mutta ei yhtään Lahden 69 vastaan. Siinä oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun he pääsivät pystysyötöin pelaamaan kaverin vapaaksi ja siinä oli varmistava pelaaja Esa Pekonen jo liberona siirretty pois, että tämä oli oikeastaan ensimmäisiä kertoja. 2 on ollut tässä pelissä. Äsken tavoiteltiin jälleen Pitsurkaa, tilanteen ratkaisi Hännikäinen, otti pallon lahtelaisille. Siitä taistelee nyt Käröl ja sitten tuli jo Lakatuksen harhasyöttö, Pekonen oli edessä. Pekonen on erittäin pallovarma pelaaja, nyt pelataan jo kädellä. Ja näin tulee sitten romanialaisille vapaapotku suomalaisyleisön vihellyksistä huolimatta. Käsivirhe ja vapaapotkuhan siitä on aina sitten seurauksena. Stoika tuo vapaapotkun antoi. Rinne ja Remes, suomalaispuolustajat, jotka taistelevat tilanteessa. Pallo edelleen romanialaisilla. Ja vapaapotku tulee nyt sitten 69. Esa Pekonen, 69 kokenut kapteeni. Ikää miehellä kuitenkin vasta 24 vuotta, parhaat pelivuodet edessäpäin. Seppo Nordman. Ja sitten Kaivonurmi. Jarmo Kaivonurmi on 28-vuotias pelaaja, jonka aikanaan Keijo Velho-Voutilainen toi Kuopiosta mukanaan Lahteen. Mestaruussarjassa mieheltä viime vuonna oli hieman maalihyvä kadoksissa, mutta se löytyi sitten jo näissä Euroopan cupin otteluissa Leningradin Zenittiä vastaan. 69 esitysten arvoahan lisää vielä se, että joukkueen paras maalintekijä viime vuoden SM-sarjassa ja sitten 2 ensimmäisellä kierroksella tässä kapissa Ismo Lius on näistä peleistä pois. Poissa on myöskin Markus Törmal, joka muutti Valkeakosken Hakaan, sekä viime kesän ja syksyn englantilaisvahvistus Kenny Mitchell. Minusta kuitenkin on tärkeintä se, että 69 nykyinen joukkue Keijo Voutilaisen johdolla on. He tietävät nämä poissaolot, taitavien kavereiden poissaolot, mutta he
ovat asennoituneet siihen, että ne on poissa eikä mitään jossitella. Ja minun mielestä suomalainen jalkapallo tarvii nimenomaan sitä, että niillä pelataan millä pystytään, kun luotetaan vaan itsemme. Ja annetaan parasta tuolla kentällä koko ajan. Kyllä 6 on sitä nimenomaan tehnyt. Ja nimenomaan nimenomaan tämä minusta tämmöinen, että pelityyli on kansainvälistä, niin se on minusta tärkeää. Ja nyt on sitten havautumassa tilaa oikealla Tiaisen keskitys, jota vastaanottamassa oli myös Hood. Pallo meni kuitenkin hieman liiaksi eteen. Lakatusta hakevat nyt romanialaiset kärjestä ja hän pystyy jättämään hienosti taakse sitten Balint, joka Romaniassa tuollaisessa tilanteessa lähti suoraan eteenpäin pallon kanssa aikaili nyt ja pelasi taaksepäin. Romania on näkemässä vaihtoa tähän. Todennäköisesti Lucian Balan on tulossa kentälle. En vielä ole nähnyt kuka otetaan pois, mutta he yrittävät saada hyökkäykseen voimaa. Ja siinä otetaan sitten jalat rumasti alta takapäin Kampilla Petri Tiaiselta. Ja Juha Annunen asettaa pallon kenttään vapaapotkun merkiksi. Mihail Masaru saattaa esimerkiksi olla se pelaaja, joka nyt sitten lähtee, kun romanialaiset vaihtoluvan saavat pois kentältä. Mutta katsotaan tämä 6-9 vapaapotku. Juha Annunen ja tuonne rangaistusalueen keskelle, ei kuitenkaan oman pelaajan päähän. Hännikäinen selvittää tuon romanialaisahdistelun. Hännikäinen vastaan Lakatus ja sitten tehdään paitsioansa. Paitsioon jätetään Pitsurka. Ja aivan oikein Masaru keskikentältä pois ja sinne sitten Lucian Balan, mies, joka pelasi koko ottelun 2 viikkoa sitten Bukarestissa ja oli silloin siis avauskokoonpanon pelaaja. Masaru on pelannut tuolla vasemmalla puolella linkissä ja todennäköisesti Balint siirtyy vasemmalle puolelle ja Balan tulee oikealle. Ja uskoisin, että nytten Steaua yrittää saada tuon Balintin ylösnousuja tuolta vasemmalta, koska se ei oikealta onnistuu. Paitsi jälkeisen vapaapotkun antoi Esa Pekonen ja sitten Jovan Carroll oli jo tiiviisti pallon perässä, ei kuitenkaan ehtinyt paikalle. Pallon pitää kentällä Rinne. Tuo oli Remes, jonka jalasta pallo sitten kuitenkin menee yli, vai mikä on rajamiehen ratkaisu. Siinä on tuomari paikalla ja tulossa on vapaapotku 6-9. Jalat otettiin lahtelaispelaajalta pois alta. Carroll, jonka jalasta nyt sitten pallo tuonne jäätikön puolelle. Jäätynyttä vettä on tuossa Tartan päällysteen päällä juoksuradalla, niin kuin kuvat hyvin kertovat. Kyllähän täällä Helsingissä sentään vielä luntakin on, vaikka satoja talkootunteja on tehty. Täällä on ollut pari viikon ajan jalkapallojunioreita lapioineen tekemässä katsomoon tilaa. Ja tuota tilaa tosiaan sitten tänään on tarvittu. Toista jaksoa pelattu 13,5 minuuttia. Numerot Helsingin Olympiastadionilla Euroopan cupin puolivälieräottelussa Lahden 6-9. Steaua Bukarest edelleen tasan 0-0. Maalipotku Bukarestilla. Pelodeditsi. Ja suomalainen pää nousee korkeammalle kuin Lakatuksen mustasilkkinen tukka. Siinä oli paikalla hänen vartijansa Ilkka Remes. Balan, miehen ensimmäisiä kosketuksia palloon. Ja sitten Bumbescu. Esa Pekonen, tämän jälkeen Remes. Ja tuo pallo tulee Pekosen päähän. Balan ottaa pallon alas, niin kuin aivan oikein on tuossa tilanteessa. Syöttö on huono, katkaisemassa Annunen. Sitten taistelee Carroll. Lakatus. Ja nyt tulee keskitys, kiertää kuitenkin maalivahdille päin. Ja näin ei tuossakaan sitten hätää ollut. Näitä tämänlaatuisia keskityksiä ei kyllä romanialaisilta paljon ole nähty. Ei, kyllä peli on todella ollut keskikentän peli ja molemmilla Romania on joutunut 6-9 pelin johdosta muuttamaan pelityylinsä täysin. Ja oikealta hyökkää sitten 6-9.
saa rajaheiton. Tulee pitkä Jari Rinteen heitto. Jari Rinne on näiden pitkien heittojen erikoismies. Ja siellä on jo 5-6 pelaajaa vastustajan rangaistusalueella. Ja tuosta ruuhkasta pitäisi nyt päästä tökkäämään vaikka kärkipotku nopeasti kohti Romanian maalia, mutta pallo osui lattalaispelaajan käteen ja tästä vapaa potku romanialaisille. Nämä erikoistilanteet, pitkät heitot ja kulmat, ne on erittäin vaarallisia sen takia, että vastustaja ei uskalla todella ottaa riskejä siellä, pelkäävät virheitä ja kun päättäväisesti sinne menee, niin niitä saa yleensä hyödyksi käytettyä. Carroll, sitten Balan, ehti pallon ennen Annusta, Bölöni, Annunen, Carroll. Pelin luonne on se, että tämä on siis taistelua. Tässä on nyt kaikki hienoukset pois. Lakatus ja pystyy etenemään ohi Rinteen. Vastassa on Pekonen. Ja tuossa tilanteessa mieheltä puuttuu sitten maltti täysin ja hän ei näe tuota kenttää. Ei näe miestä siellä mukana. Syöttö olisi ollut paikallaan. Hän selvästi yrittää omaa laukausta, omaa ratkaisua liian hätäisesti ja hukkaa siinä nyt monen 10 000 lein paikan. Tilanne oli todella se, että Lakatuksen päämääränä oli pelkästään maali, eikä huomannut, että Pitsurkka oli täysin viiden rajaviivalla vapana. Korhosen maalipotku. Stoika. Annunen. Hännikäinen. Ja tuo tilanne on paitsio. Pitsurka 3-4 metriä paitsion puolella. Ei mitään hätää taaskaan Kuusisille puolustuksella. Esa Pekosen erinomainen oivallus lähtee tekemään paitsioansa. Keijo Voutilainen, 49-vuotias valmentaja, joka kantapään kautta, pitkän tien kautta on opiskellut itsensä jalkapallovelhoksi, niin kuin häntä yleisesti kutsutaan. Suomen mestari pelaajana ja pelaajavalmentajana myös Australian mestari. Balan, romanialaisten vaihtopelaaja tässä kamppailussa. Sitten Lakatus, äskeisen maalitilanteen hukkaaja. Tiainen, joka on tehnyt erittäin paljon töitä. Remes rauhoittaa, antaa pallon Pekoselle. Pekonen etsii korkealla kärkeä, etsii Kaivonurmea ja Kaivonurmi pääsee palloon. Mutta kuinka käy jatkossa, siinä sitten kookas romanialaispuolustaja Jovan tulee paikalle, tulee myöskin Annunen. Ja niin kuin Martti äsken sanoi, taistelua tämä on nyt molemmin puolin. Jokaiseen palloon tullaan tosissaan, jokaisesta sentistä tuolla kentällä todella taistellaan. Vapaapotku Kuusisilla ja Juha Annusella. Kierteisellä vaparilla haettiin siellä omaa pelaajaa, mutta pallo lähti liian kovalla vauhdilla ja kiertyi näin saman tien yli päätyrajan. Tämän pelin ratkaisuhan tulee, koska se on tämmöistä taistelupeliä ilman minkäännäköisiä hienouksia. Ratkaisuhan tulee olemaan nyt fyysinen kunto ja kuntokysymys. Pienikin virhe voi saada aikaan pahoja tilanteita ja se on nimenomaan kunto. Hännikäinen. Ja sitten kolmaskin romanialaishyökkääjä ylhäällä tässä tilanteessa. Mutta taas kerran ajaudutaan keskelle sumppuun, palloa ei annettu oikealle, jossa Balan olisi ollut vapaana. 3 miestä ja ei saada palloa liikkeelle, vaan yritetään yksin viedä läpi. Koska nyt ei voi ainakaan kenttää syytää siitä, ettei syöttöpeli kulkisi. Tämä lämmitetty stadion, sen viheriö, todella viheriöstä voi puhua, vaikka on maaliskuu on kerta kaikkiaan erinomaisessa kunnossa. Ei kenttä koskaan syksyllä ole näin hyvin pelattavissa kuin juuri tänään. Kyllä täytyy suomalaisen jalkapallon puolesta kiittää niin 69 kuin Helsingin kaupunkia, stadionia siitä, että he ovat uskoneet tähän. Ja kiitos täytyy antaa myöskin sitten kaikille suomalaisille jalkapalloilun ystäville, jotka ovat tänne paikalle tulleet kannustamaan 69
tässä tärkeässä kamppailussa. Kuulin, että Suomen maajoukkueellekin on perustettu fanklubi. Nämä kaikki ovat sellaisia asioita, jotka omalta osaltaan voivat viedä suomalaista jalkapalloilua eteenpäin. Ilman tukea ei urheilujoukkue kerta kaikkiaan voi menestyä. Sillä on arvaamattoman suuri vaikutus näissä kansainvälisissä koitoksissa. Kyllä sanoisin, että tämän yleisön tuki Kuusisin pelaajille on ollut erittäin hyvä ja Kuusisi on aika paljon sen ansiota pystynyt todella pelaamaan kansainvälistä jalkapalloilua. Carroll, mutta romanialainen syötö väliin ja saa nopeasti myös pallon haltuunsa. Nopeasti sieltä palasi puolustukseen myöskin Rinne. Nyt on paha tilanne. Lakatus vastaa Remes ja sitten takana mies ampuu, sijoittaa ohi. Siinä oli sellainen kerta kaikkiaan paikka, että tuossa ei Ismo Korhonenkaan Kuusisen maalissa paljon ehtinyt miettiä. Hänellä ei ollut enää mitään tehtävissä. Lakatus jättää tällä kerralla erinomaisesti. Hän ymmärtää Pitsurkan aivoitukset. Pitsurkan, joka takamiehen paikalla aavistaa tilanteen, mutta sijoitus on hieman epätarkka. Ja siinä oli sitten jo hieman sitä onnea, jota hyvä joukkue aina näissä tasaväkisissä kamppailuissa tarvitsee. Tuossa Jovanin keskityksessä sen sijaan ei sen ihmeellisempää hohtoa ollut. Nyt Stevo Bukaresti hakee ehkä liian innokkaasti sitä ratkaisuja ja tuommoiset pitkät pallot, niin ne kyllä Ismo hyvällä vastaantulolla tuolla maalilla korjaa. Pikkasen on Stevo saanut keskikentällä kyllä nyt otetta ja siinä on ehkä väsymyksellä osuutta. Toivottavasti Kuususi jaksaa vielä painaa. Ja oma maali tietysti olisi tehtävä muussa tapauksessa jatkoajalla, sitten jos ei tässä maaleja tule. Väsymys tuntuu entistä pahempana. Pahan näköistä on se, että kentällä ontuu Juha Annunen, mutta tämä on hyvän näköistä. Jarmo Kaivonurmen keskitys vasemmalta ja nyt paikalle suomalaispelaaja, mutta ei aivan oikein tule Tiaiselle tuossa tuo pallo. Hieno hyökkäys vasemmalta. Se oli erinomainen keskitys. Lakatus pyrkii samaan sitten oikeassa laidassa kentän toisessa päässä, mutta Ilkka Remes saa kymmenien tuhansien suomalaiskatsojien sympatiat riistämällä pallon hallitusti itselleen ja omalle joukkueelle. Pitsurka. Ja tätä vastaan sitten raivokkaasti Esa Pekonen. Ja sillä tavalla, että sen toteaa myöskin Kristov, ottelun tuomari. Ja näin tulee vapaapotku romanialaisille. Balan ja Lakatus, joka on mielestäni tällä toisella jaksolla kohentanut peliään, vaikka tuon yhden tilanteen hukkasikin. Ja taas keskeltä haettiin paikkaa. Balan. Carroll vastaan. Ja nyt Carroll myöhässä. Lakatus. Balan. Ja sitten pallo suomalaisille. Väsymys tuntuu näissä tuollaisissa juoksupallotilanteissa. Selvästi myöskin romanialaisten pelissä. Ja tietysti näitä, niin kuin äsken jo totesimme, sitten syöttöharhoja väsymyksen johdosta tulee keskikentällä myöskin suomalaisille. Hännikäinen heittämässä. Jyrki Hännikäinen on Kuusisin nuoria miehiä, 20-vuotias kaveri vasta hänkin. Mutta kokemusta, kansainvälistä kokemusta jo nuorten maaotteluista. Ja tuossa tilanteessa sitten jalka vaarallisesti korkealla. Ja vapaa potku romanialaisille. Ja maan pinnassa Lucian Balan. Bumbescu antaa lyhyenä tuon vapaapotkun. 24 minuuttia jo toistakin jaksoa pelattu, numerot edelleen 0-0. Ja siinä on tullut paha harhasyöttö romanialaisille. Väliin oli vaarallisesti menossa Seppo Nurkman, voimakas lahtelaiskäärki. Erittäin ennakkoluulotonta peliä ja noita kannattaa nimenomaan katsoa noita. Väsymyksen myötä tulee syöttöharhoja ja kaikki poikittain syötöt omassa päässä. Ne voi olla erittäin ratkaisevia, niitä kannattaa todella kytätä. Ja nyt hyvä pystysyöttö, sen antoi Hannunen, mutta menee kuitenkin hieman liian pitkäksi ja näin pääsee Dukadam ottamaan pallon itselleen. Pekonen, Lakatus
Pitsurka. Esa Pekonen loisteliasti saksipotkulla pallo pois omalta rangaistusalueelta. Siinä oli erinomainen yksilösuoritus Esalta. Tiainen hienosti pallo alas. Annunen kääntää, Carroll vasemmalla vapaana, mutta siihen venyttää sitten jalan eteen myös Balan. Kulmureita ei ole tällä jaksolla vielä nähty. Nyt sellainen tulee sitten Kuusysille ja sitä antamaan Michael Carroll, 24-vuotias englantilaispuutarhuri, joka viime kaudella Suomen mestaruussarjassa teki 6 maalia. Ja näin lähtee. Ja lähtee hyvin, erinomaisesti siihen Annusen päähän. Oliko tuo Mara suunniteltu kuvio? Mä uskoisin näin nimenomaan sen takia, että Mike Carroll yritti kovaa tohon. Se ehkä meni liian kauas, mutta siinä pääsi kuitenkin Junnu puskaamaan vauhdista ja se on minusta aika tärkeää kyllä, että siihen pääsee todella niin päälle painamaan. Junnu ei suinkaan päässyt puskaamaan, vaan puskemaan. Joo, ja kaikki kyllä. näitte, että siinä tuli vaarallinen tilanne, yksi parhaista tässä ottelussa. Ja olisipa siitä sitten, kun pallo olisi hieman alemmas tullut, no kaikki tiedätte, mitä olisi voinut tulla, jätetään jossain tuonnemmaksi. Balan, Jovan. Lucian Balan on erittäin teknillinen pelaaja, ehkä hieman voimaton tuossa romanialaisten keskikentällä. Ja juuri tästä syystä hän kenties ei ollut avauskokoonpanossa. Hänellä kuitenkin pallo taas. Ja hän on myös mielestäni jakanut sitä hyvin. Hän toi Lakatukselle. Kärjestä hakee paikkaa Pitsurka, mutta nyt tulee sitten takaa Pölöni, joka hukkaa kyllä kerta kaikkiaan sellaisen paikan, että ei uskoisi tältä kokeneelta 88 A-maaottelun mieheltä, että hän tuosta ei pystynyt nostamaan Ismo Korhosen yli. Ja tässä tilanne uudestaan. Mutta se oli taituri, teknisen jalkapalloilijan oivallus. Hän oli päättänyt, hän oli pannut omalle tietokoneelle merkiksi, että täytyy yrittää nostaa yli. Ismo voitti tämän kaksinkamppailun. Ismo on voittanut monta näitä kaksinkamppailuja. Balan ja maalivahdistahan kun monta kertaa noin käy, tulee sitten helposti vastapuolen kenttäpelaajille jo tuollainen henkinenkin este. Jovan. Stoika. Laukaus muuttaa hämmikäisestä suuntaan, mutta Korhonen näkee hyvin. Ja nyt yritetään Rinteen nopeata ylösnousua. Hän pystyy siihen ja... Tiainen, Carroll hakee vasemmalta, samoin Kaivonurmi. Oikealla vielä pelataan. Jälleen Tiainen erinomaisesti. Tiainen itse rangaistusalueella. Ja nyt sitten pallo romanialaisille. Stoika. Erinomainen syöttö, Pitsurka. Ja taas taaksepäin. Taas taaksepäin. Kuusysin puolustus pystyy peittämään nämä. Ja tekee Balan näkee ylösnouseen Velodeditsin. Siinä oli kyllä paitsiotilanne jo todennäköisesti. Aikaisemmin näyttää siltä, että rajamies oli sen. Mutta täytyy ihmetellä näiden ammattimiesten ratkaisuja, koska siinä on todella ollut muutama erittäin hyvä tilanne ja kuitenkaan he eivät ole pystyneet siihen ratkaisuun. Omat päätelmänsä tilanteesta on tehnyt Ismo Korhonen ja ollut sitten erinomaisesti pelissä mukana. Ollut se viimeinen este ja muuri, jotta romanialaiset eivät ole maalia saaneet. Carroll ja kärkipelaajia on edessä. Ehtiikö? Ei ehdi aivan tilanteeseen Nordman. Siellä loukkaantuu hieman romanialaispelaaja. Taistelua käydään kuitenkin jo muualla. Carroll vapaana. Ja jakaa pallon tuonne keskelle. Siinä ovat kuitenkin nuo kaksi pitkää miestä romanialaispuolustuksessa. Velodeditsi ja Bumbescu. Carroll yritti saada seinäsyöttöä tuonne eteen, ei aivan onnistu. Näin pallo yli ja rajaheitto Kuusysille. Kentäpinnassa Marian Lakatus, 21-vuotias A-maajoukkueen pelaaja, joka teki maalin Timisoarassa viime elokuussa Suomea vastaan.
Ja nyt joudutaan sitten hänet kaatamaan. Kaatajana on Remes. Vapaa potku tulee Bukarestille. Stefan Jovan, 25-vuotias maajoukkuepuolustaja. Ilkka Remes on todella joutunut kovaan tehtävään eteen. He ovat juoksuttaneet Lakatusta kovasti ja mielestäni Ilkka on todella pystynyt pysymään mukana tässä vauhdissa. Oli äskenkin katkaisemassa tilannetta, ottaa pallon päällä. Mutta häntä myös työnnetään. Ja virheensä myöntää Bölöni. Vapaa potku tulee suomalaisille. Ja nythän se pitäisi nopeasti antaa. Remes. Bölönille menee vastustajalle tuo potku. Ja paitsi jos aivan selvästi Lakatus metrin verran. Siinä oli linjamies kyllä erinomaisesti linjalla. Se ei ollut, se oli puolesta metristä kiinni, mutta erinomaisesti. Ilkka Remes, 22-vuotias kaveri, joka 27 kertaa on ollut A-maajoukkueessa mukana. Lisäksi hänellä on 8 poikien ja nuorten ottelua tilillä. Ja siinä kaatettiin sitten Petri Tiainen. Rajaheitto kuitenkin vain seurauksena. Remeksen heitto ei mene omalle pelaajalle. Lakatus Remes, mutta väliin tulee Pekonen. Voimakkaasti tilanteeseen myöskin Pitsurka. Ja sen verran Esa tuossa häntä työnsi, että miehen tasapaino horjui. Joka tapauksessa siinä oli sitten Kuusisin heitto ja näin käynnistetään tuolta oikean kautta. Siellä on Jari Rinne nössy nyt vähän ylemmäs, eli ne Jari Hudin kanssa pystyvät hyvin vaihtamaan kyllä paikkaa ja tällä lailla toinen saa aina välillä huilata ja tehdä töitä. Siis edelleen Teuvan nämä pystysyötöt, niin ne menee kyllä, ne on tuhon tuomittuja. Ottelua pelattu toista jaksoa 32 minuuttia, kun tulee Carroll vasemmassa laidassa, josta lähtee hakemaan paikkaa myös Kaivonurmi. Carroll ei enää näe häntä, menettää samalla pallon. Stoika, bukarestilaiskapteeni, pystysyöttö Lakatukselle oikealle tällä kerralla perille. Tämä jättää Remeksen ja ajautuvatko romanialaiset jälleen sumppuun? Siltä näyttää kyllä taas kerran. Ja nyt on mahdollisuus vastaiskuun keskirajalla. Ei kuitenkaan sitten suomalaispelaaja Kaivonurmi saa palloa haltuunsa. Tuossa tilanne ei olisi ollut paitsio. Jovan. Jarmo oli huolimaton ja toisaalta kyllä väsynyt, että hän ei jaksanut keskittyä sillä lailla pallon haltuunottoon. Ja aika lähellään häntä myöskin oli vastustajan häirintä. Pallo nyt Remeksellä. Tiainen. Ennakkoluuloton nuori mies. Ei kuitenkaan löydä Seppo Nordmania, joka oli tarkassa vartioinnissa. Sitten nousee vaarallinen puolustaja Stefan Jovan. Jäi siinä pysäyttämään vauhtiaan. Olisiko hänen pitänyt lähteä nyt itse tuosta välistä? Eväät loppu siinä. Pitsurkka odotti nimenomaan, että hän antaa seinäsyötön tai lähtee itse. Ja Jovani ei tiennyt todella, mitä hän tekee. Ja tapahtumat jo toisessa päässä. Jovanin esitykseen, niin kuin kuva äsken hyvin kertoi, Emerit Sienei, eikä toinenkaan valmentaja Jordan Esku suinkaan ollut paikalla. Ja tässä ottelussa on tehty kaikkien aikojen jalkapalloottelujen yleisöennätys Suomessa. Se on tehty maaliskuussa 1986. 32 522 maksanutta katsojaa on paikalla. Kukapa olisi uskonut tätä vielä kuukausi, 2 viikkoa sitten. Erittäin hienoa jalkapalloileva, urheileva Suomi. Ja erittäin hienoa on vielä tuo Kuusisin taistelu. 34 minuuttia tätä jaksoa pelattu. 11 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa jäljellä, jollei ratkaisua suuntaan tai toiseen sitä ennen tule. Näemmekö me vielä tässä kamppailussa jatkoajan, se ratkeaa aivan pian. Ja mikäli tämä ottelu muuten jatkoajalle tekee, olemme TV2 tehneet sellaisen ratkaisun, että teille esitetään tuo jatkoaika kokonaisuudessaan sitten illan viimeisen ohjelmistoon merkityistä ohjelmista viimeisen päätyttyä, eli alkaen kello 20.05. Mutta palataan tähän asiaan vielä, kun varsinaista peliaikaa 23.05 luonnollisesti on jatkoajan mahdollinen
esitysaika, jos tuollainen jatkoaika tulee. Remes. Siinä Hännikäinen otti Pitsurkan taas, että hän ei päässyt pelaamaan. Kyllä kerta kaikkiaan Remeksen ja Hännikäisen vartiointityö on ollut erittäin hyvää. Pelonenitsi esti Jarmo Kaivonurmen etenemisen ja tästä estämisestä tulee nyt vapaa potku Kuusysille ja vaparin antaa Michael Carroll. Kaivonurmia tavoiteltiin Pelonenitsi ja sitten hyppää sieltä vielä toinen suomalaispelaaja tilanteeseen, Nordman, mutta oli selvästi myöhässä. Nämä on erittäin pahoja ottaa nämä vastustajan, nämä Kuusysin pallot, korkeat keskitykset, vaikka Kuusysin pääpelivoima ei olekaan niin kova, mutta pojat suojaavat erittäin hyvin. Bumbescu, Adrian Bumbescu, ja yleisö osoittaa nyt suosiota itselleen, kun maksaneiden katsojien määrä sille täällä ilmoitetaan. Stoika tuo kuitenkin romanialaishyökkäystä ja tuo sitä tyypilliseen bukarestilaiseen tapaan, niin kuin näissä peleissä kumma kyllä on nähty. Ihmetellä täytyy edelleen tuota mielikuvituksettomuutta, jota joukkue on esittänyt, mutta ehkä niin kuin Martti on tässä ottelussa jo todennut, paljon on nyt pantava jo sitten paineiden tiliin. Carroll suomalaisista pallon perässä, edessä oli kuitenkin Balan ja sitten maalivahti Dukadam. Ja romanialaispelaaja Pitsurka, 29-vuotias kärki paitsiossa, vapaa potku Kuusysille. Ja siinä lääkitään sitten Juha Annusta, joka jo tuollaisen vajaa 10 minuuttia sitten joutui ontumaan. Jouko Andeliin oli huoltaja, joka antoi miehelle siinä kylmää suihketta. Kaivonurmi tällä hetkellä pelaa siis Kuusysi 9 kenttäpelaajalla. Stoika tuo palloa ylös. Loukkaantumisiin ei kerta kaikkiaan olisi varaa. Ja näin aukeaa Pitsurkalle tilanne. Mies kuitenkin liian pieneen kulmaan, mutta takana on romanialaisia. Ja vapaakin mies löytyy, hän on Stoika. Mitä tekee joukkueen kapteeni? Erittäin paha laaka keskitys. Jos tuo puskuheittäytyminen olisi onnistunut, olisi maali hyvinkin lähellä tuossa ollut. Siinä keskitys oli todella hyvä ja kova. Siinä Pölöni yritti vaan ohjata palloa, että siinä ei hän ei todella pyrkinyt tekemään sitä. Mutta sitten Korhonen otti tuon seuraavan keskityksen, niin kuin näitte erittäin hyvin haltuunsa. Juha Annunen nähdäkseni jälleen pelissä mukana. Kaikki pelaajat ovat leikissä myös Kuusysillä. Ja mitä tekee sitten Petri Tiainen? Antaa hienosti taakse Kaivonurmelle. Ja Kaivonurmen laukaus on mennä romanialaismaaliin. Hallitusti pelattu Petri Tiainen, nuori pelaaja, jolla järki väsyneenäkin leikkaa. Hän antoi erinomaisesti ja hyvä oli myös Kaivonurmen laukaus. Mutta mitä sitten toisessa päässä? Keinot loppuvat romanialaiskaksikolta. 3 miestä oli tuossa mukana. Ja tässä näette tuon Tiaisen harhautuksen ja sen jälkeen syötön. Kaivonurmi löytyy takaa. Siitä lähtee tämän ex-kuopiolaisen laukaus. Maalivahtista ponnattaneen pallon suojaa sitten Bumbescu ja Dukadam paikkaa tuon erehdyksensä. Kuusysin johtomaali ottelussa erittäin lähellä. Kaivonurmi minun mielestä vielä lauko hyvin. Hän painoi sen ettei se noussut ylös. Ja laukauksessa oli voimaa takana ja senpä takia se sitten kimposi vielä maalivahdista ja olipa mennä hänen altaankin. Pekonen katkaisee, Annunen. Kyllä Steuan keskikenttä myös on väsynyt, eivät jaksa ollenkaan tukea hyökkäystä ja kärjen ja keskikentän väli on päässyt liian suureksi. Ja siellä kaadetaan nyt sitten Tiainen, nyt tulee erikoistilanne Kuusysille ja millä tavalla uskot Martti nyt ratkaisua yritetään? Siinä on todennäköisesti semmoinen tilanne, että jos Juha Annunen ei mene suoraan ampumaan, niin tilanne pelataan Juha Annuselle, joka tulee laukaisemaan, mutta näyttää siltä, että Junnu on itse siellä. Yrittäisikö banaania? Todennäköisesti sitten Petri Tiainen yrittää sitä, koska Petrillä on erittäin hyvä potkutekniikka. Kyllä. Pekonen olikin yllättävä ratkaisu Carrollille. Carroll pääsee keskittämään. Ja nyt Pekonen pääpelin voimaa tuomassa siellä aivan maalivahdin edessä.
Samalla hyppää hieman maalivahdin päälle, vapaa potku romanialaisille. Siinä oli hieno yllättävä kuvio. Se oli kerta kaikkiaan hieno ja justiin tämmöisessä tilanteessa niin nopea pelaaminen on hyvin. Tässä on Esan virhe se, että hän ei katsokaan palloa, vaan ryntää päälle. Jos hän olisi seurannut palloa, niin voisi olla ollut, että tuomari ei olisi viheltänyt sitä. Kyykkä, kyykkä, kyykkä. Puhutaan nyt yleisön, varsinkin ne, jotka ovat Lahdessa. Lahdessaan tämä 6-9 nimenomaan tunnetaan tällä Kyykkä lempinimellä, mistä se sitten johtuneekaan. Hännikäinen pallon perässä. Ja sitten punapaitaiset romanialaiset lähtevät syöttelemään poikittain, vai löytyykö uutta kuviota? Stoika. Balint kiertää Tiaisen. Ja nyt on vaarallinen ruuhkatilanne ja niin siinä sitten käy, että romanialaispelaaja pääsee tuikkaamaan pallon Ismo Korhosen taakse. Erotuomari näyttää keskelle. Mitään epäselvää tuossa ei ole. Viktor Pitsurka, joka muuten on ollut Jyrki Hännikäisen pihdeissä, pääsee sitten heittämään kylmän suihkun suomalaisten niskaan täällä pienessä pakkasessa Helsingin Olympiastadionilla, muuten erittäin lämpimässä jalkapallojuhlan tunnelmassa. Pelattu oli 41 minuuttia, kun Steaua Bukarest menee 0-1 johtoon tässä kamppailussa. Siitä lähtee Pitsurkan tarkka sisäteräohjaus aivan sinne tolpan viereen. Ismo Korhonen ei pääse tilanteeseen mukaan ja näin Steaua Bukarest on nyt sitten erittäin lähellä Euroopan cupin välieräpaikkaa. Mutta nyt on parasta iskeä, nyt on paras aika iskeä takaisin ja näyttää siltä, että Esa Pekonen on nostettu kärkeen ja nyt tulee pitkä heitto. Tämä on se tilanne pelissä, jolloin vastustaja vielä on tuossa oman maalinsa lumoissa ja nyt on mahdollisuus iskeä vastaan. Nyt tulee pitkä heitto ja uskoisin, että erittäin vaarallinen tilanne. Jari Rinne, ja sehän täytyy tietysti muistaa, että jatkoon pääsyyn vaadittaisiin 6-9 nyt 2 maalia. Tasapelituloksella 1-1 menisi vierasmaalisäännön johdosta tuo romanialaisjoukkueen jatkoon. Toivottavasti nyt loppuun saakka tämä ennätyskatsomo jaksaa antaa kannustusta myös 6-9 joukkueelle tuosta takaiskumaalista huolimatta, tai nimenomaan 6-9 joukkueelle. Tuo Martin ennustama pitkä heitto tulee, Rinteen heitto ja sitten maalitilanne. Mutta ei tule laukaisupaikkaa, Hännikäinen taistelee voimakkaasti ja kun nyt 6-9 joutuu satsaamaan voimalla tuonne hyökkäykseen koko rintamalla, saattaa tietysti tulla uusia vaaratilanteita myös tuonne omaan päähän. 6-9 on ottamassa vaihtoa. Kentälle tulee Jyri Puhakainen numero 13. Hän on valmentaja Keijo Voutilaisen uusia löytöjä. Ja tuolta otetaan sitten kärjestä Jarmo Kaivonurmi pois ja näin haetaan uutta voimaa sinne ylös. Vaihto tulee myöskin romanialaisille. Siinä Jarmo Kaivonurmi, joka erittäin hienosti pelasi tuon tilanteen, missä hän Tiaisen syötöstä pääsi ampumaan. Numero 16 on Maarin Radu Kakkonen ja tuo toinen tarkoittaa nimenperässä sitä, että Romaniassa on peräti 3 samannimistä jalkapalloilijaa, jotka näin sitten on erotettu, on 1, 2 ja 3. Niin vaikka takaiskumaali tuli 6-9, joukkue on pelannut erittäin hienosti. Ei kannattaisi nyt miestä mäessä unohtaa, vaan auttaa joukkuetta loppuun saakka. Tiainen, eräs parhaita 6-9 tänään. Sitten Michael Carroll menee antamaan, eipäs mene, hän jätti siihen pallon. Tiainen antaa vapaa potkun. 3 miehen muuri romanialaisilla. Kierteinen vapaa potku takanurkkaan suoraan maalivahdille. Siinä Juha Annunen odotti kyllä syöttöä, hän olisi päässyt sen vetäsemään suoraan, mutta Petri teki hyvän ratkaisun ja Petrillä on todella, hänellä on peliajatusta ja älyä tässä ja laukaus oli ehkä liian heiveröinen. Aivan viimeiset hetket saattavat kamppailussa olla käsillä. Mitään ihmeen pitkää lisäaikaa erotuomari ei otteluun varmasti ole määrännyt. Mitään sellaista ei ole tapahtunut.
pallo poissa kentältä. Remeksen rajaheitto. Hän antaa sen maalivahti Ismo Korhoselle, joka on eräs Kuusysin sankareista ollut tässä Euroopan cupissa, jossa lahtelaisjoukkueen taival kaiketi päättyy tähän kamppailuun, mutta päättyy erittäin kunniakkaasti. Jos Kuusysi nyt 0-1 numeroin ottelun häviää, kaatuu se kuitenkin komeasti. Ei saappaat, vaan jalkapallokengät hyvin sidottuina jalassa. Ja jollain lailla aikaa pelaa nyt näiden vaihtojen kanssa aivan selvästi romanialaisjoukkue. Maari Radu ei äsken mennyt vielä kentälle. Hän oli menossa nyt sitten. Pitsurka, maalintekijä, otetaan sieltä pois. Siinä tämä 29-vuotias Romanian mestaruussarjan paras maalitykki. Ja Kuusysi hyökkäämässä. Mutta tuo pitkä keskitys maalivahti Dukanamin syliin ja hieman pelataan jo lisäaikaa tällä toisella jaksolla. Pian me kiittelemme teitä kaikkia seurasta, kun loppuvihellys kajahtaa. Ja näin se sitten tulee. Me kiitämme myös ja nimenomaan Kuusysiä, sen joukkuetta ja taustaryhmiä näistä jännittävistä jalkapallohetkistä, jota me tämän hienon joukkueen kanssa olemme saaneet elää. Nyt näkemiin ja kuulemiin Helsingin Olympiastadionilta. Bukarestin joukkueen parhaaksi numero 7